Kuinka te ei oo tehnyt vielä lumitöitä ollenkaan? Ei oo kerennyt vielä sinne. Pitäisikään teidän toivoa pukilta uutta harjaa. Voi eikö menisi kivasti joku kanervat tähän portahiileen? Tai jotakin tuijia vois vaikka vähän laittaa. Mikä menen nämä mun kintturiputsan, kun ei teillä ollutkaan täällä rappurallia. Tämä tuo lumia sisälle. No onko mulla jotakin nisua? Laitetaan nyt kahvit tippumaan. Ei meillä nyt mitään tarvii. Ei yhtään mitään saa laittaa. Katso, kun sulla on täällä tippunut näitä. Ei kyllä, pitää pullaa olla. No kuinka sä nyt oot jaksanut tuon meidän likan kanssa? Noniin, ajoneuvoon nousu. Tuo on kyllä sellainenkin hätäprätkä. No tulkaa nyt tekin taas pian käymään ja voi mistä saat tuon maton? Ja no nyt se taas rääkättelöö siellä, voi että minä en jaksa tällaista. Anna sitä. No mitä sä mulle rääkättelet, jos sä täällä vielä lumia lykkäät? No niin, heippa. Mun puhelin jäi. Aina se emäntä kanssa kaiken jättää. No onko pullaa?